huomenta. Kello on 6. Ja mä lähden tästä ihan juuri kohta töihin. Te tulette mukaan, mutta mä en paljon kuvaile töistä. Tää on vähän sellainen my day. Tänään muutakin mun pitää täällä siivota, kuten huomaatte. Täällä on joka paikka vähän, miten sattuu. Tuossa on mun vanha näyttö. Sille on tarkoitus, se selviää tänään jossain vaiheessa. Mutta ei mitään, palataan työautosta. Vähän on pimiääviä. Olen matkalla Tampereelle. Ja vittu, en mä viitti pistää sisävaloa päälle, kun poliisit ei tykkää siitä. Ei ne kyllä välttämättä tykkää tästäkään, että mä kuvaan ajaessa. Kello on 7. Otetaan oikea koista. Mulla on sinänsä juoksevat työajat. Maanantai, keskiviikko, torstai, perjantai ei ole väliä monelta mä tuun töihin. Mutta mä oon itse kokenut sen parhaaksi, että mä tuun niin kuin mahdollisimman ajoissa. Sitaateissa mä en tiedä näkökseen, ei varmaan. Täällä on tietyt paikat, jotka aukeaa vasta 8:00 tai toi yksi paikka. Niin mun ei ole mitään järkeä tulla esimerkiksi 5:00 töihin, kun mä en pääse sinne niin kuin sitten yhtään sen aikaisemmin. Niin, mulla on tuossa 5 rullakkoa kyydissä. Mä en valitettavasti voi kertoa, mihinkä mä meen. Ihan sen takia, koska ei tiedä, vaikka siellä olisi joku katsoja, joka on kilpailevalla firmalla töissä, niin hän voi tehdä pienemmän tarjouksen sinne firmaan. Mut niin. Moni varmaan miettii, että mitä mä teen työkseni. Mä ajan pyykkiä firmoihin. Elikkä niin. Yksinkertaisuudessaan ajan pyykkiä paikasta A paikkaan B. Ja sitten sieltä paikasta B takaisin paikkaan A pesuun. Mä en kerro, missä mä oon töissä, koska todennäköisesti kauhean moni ei tiedä sitä paikkaa ja alkaa kyselee sitten lisää. Ja toisekseen ei se ole niin tärkeä tieto ainakaan mun tietääkseni. Mulla on maanantai, tiistai, keskiviikko, perjantai pyykkien ajo ja torstai kokonaan pelkkiä mottoja. Paitsi eilen oli poikkeus, mun piti 2 paikkaa hakea 2 pyykkisäkkiä. That's it. Mä kävän sen tuossa jakamassa noin. Mulla menee hetkinen 1,5-2 tuntia. Niin palataan vaikka, kun mä oon tyhjentänyt auton ja lähden seuraavalle rundille. Noni! Sai hienosti ton kameran sinne. Mä en tiedä, siellä saattaa avaimet vähän murista. Mä naristan. Mä kyllä leikkelen sitä mukaan pois, mitä ne narisee. Joo, toinen lenkki alkaa. Tai periaatteessa toinen lenkki. Kello on 8:50. Mä kävin heittää sen aamun lenkin, joo. Mä sanoin sitä aamulenkiksi, kun se on silleen, että mä lähden pesulalta, niin mä en edes näy siellä kunnolla, ihan sama. Niin mä käyn heittämään ne 5 rullakkoa tai käyn vaihtamassa ne niinku likapyykkiin. Niin sit mä ajan takaisin pesulalle ja vähän tunne, kiitos. Ja sit mä otan 4 rullakkoa kyllä kyytiin ja lähden heittämään sellaisen 200 kilsan lenki, joka alkoi nyt. Elikkä mä ajan tästä nyt ekana Lahdesjärvelle. Lahdesjärveltä mä kierrän aika paljon. Katsotaan, saataisiko vähän. Olisiko se noin vähän parempi? Kai se on, se saattaa siirtyä siitä. Mut Lahdesjärveltä mä kierrän aikamoisen, no ei se nyt aikamoinen, se on oikeastaan melkein suoraa Ideaparkille. Vittu mikä ravuutta, saatana. Ja sen jälkeen lähden Valkeakoskelle. Ja sori, tossa on vaihdekin. Moni varmaan
ihmettelee, että mikä auto mulla on. Tää on saatanan pieni kuorma-auto, Mitsubishi, kun tää kantteri, kai tää on. Ihan siis, ei tarvi olla yhtään isompi. Itse asiassa tää on niinku korkeutensa puolesta helvetin hyvä. Koska mä meen aika matalien siltojen alta välillä, niin tää on vissiin, mitäköhän tää olis, kolme... Varmaan 3,5 metriä korkea. Ai, en oo varma. Kuitenkin ei tarvi olla yhtään korkeampi eikä kyllä matalampi. Kaverat mahtuu hyvin kyytiin. Tiistaisin on vähän ahdasta autossa, kun mun pitää viedä viedä kaukokiitoon muutama iso rullakko, mutta ei siinä. Sellaista se on. Tää viikko alkoi todella loistavasti. Maanantai aamuna olin lähdössä töihin. Ja laitoin oman auton oven kiinni. Mietin, että mikään vittu piti hirveän pamautuksen. Hetken aikaa tutkiskelin ja huomasin, että mulla on tuulilasi irti. Se oli pudonnut liimauksesta. Mikäs siinä? Silleen on kuulemma käynyt siellä firmassa aika monelle autolle. Et silloin kun mun tuulilasi vaihdettiin pari vuotta sitten, niin ne oli just vaihtanut sitä liimaa, millä ne liimaa ne tuulilasit. Ja totta kai aina pitää ottaa vähän halvempaa. Niin ei se ollutkaan kauhean hyvä sit se halvempi liima. Onneksi meni takuuseen. Harvemmin näkee nykyään enää sellaisia ihmisiä, jotka niin kuin suostuu auttaan jotain tyyppiä, joka tekee töitä. Siis mä käyn Tampereella heittämään yhteen tosi vittumaiseen paikkaan rullakon. Siinä on 3 porrasta. Ja mun pitää rullakko käyttää jokaisella niistä portaista, koska ne on liian pitkät ne portaat, tai liian korkeat, tai rullakko on liian lyhyt. Niin mä en saa sitä kerralla heitettyä sinne, niin mun pitää satanamoisen kikkailun kautta nostaa se niitä portaita ylös. Niin nytten tuli yksi tyyppi siis ihan kysyä, että tarvitko apua, mistä olisi se ihan kiva, niin se piti siinä oveen auki, kun mun pitää silleen blokata se ovi sillä rullakolla ja sit lähtee työtään sitä. Ja jossain tapauksissa se oven kohva saattaa jäädä sen rullakon väliin silleen tyhmästi, että kun mä yritän työntää sitä rullakkoa, niin se ei liiku, koska se kahva blokkaa sitä. Tosi vaikeasti selitetty, mutta ehkä joku ymmärsi. Mutta ei mitään, tällaista on lunta, fuck yeah. Viime viikon perjantaina oli helvetin hienoa. Oli siis ihan pitullinen lumipyry oli täällä päin. Saatanan liukasta. Tää auto on takavetonen. Jokaisessa mutkassa, vaikkei ees yrittänyt, niin perä lähti irti. Ei mitään, oli helvetin siistiä, siis mun oma auto on etuvetonen. Niin pääsin vetää sladia paikoissa, missä ei ees olis tarvi. Tai ei missään paikassa tarvi vetää sladia, mutta siis... Jokut ymmärtää toivottavasti. Mut nyt noi avaimet alkaa taas kuoliseen siihen malliin, et, ja mä oon kohta perillä, niin palataan, kun mä... Saan heitettyä tän pienen lenkin tässä. Sitä Ideaparkille asti lenkin. Valo päälle, valo pää! Joo, moi! Sinne meni 7 säkillistä tavaraa. Normaalisti tonne kuljuun menee vain 1 vajaa säkillinen. Katsotaan miten toi kamera ei välttämättä kyllä pysy, niin kuin mä just sanoin. Tää kaadu. Hoho, vaihde sisään saa. Otetaan nyt vähän kikkailla sen kameran kanssa. Eiköhän se on noin ihan hyvä, se kyllä lähtee nyt tässä mutkassa. Miau, miau, miau. Kello on 10.08. Mulla on 7 paikkaa tänään jäljellä. Lähti muuten kamera rullaile. 7 paikkaa tänään enää. Ja sit loppuu mulla työpäivä. Aina mun pitää totta kai sieltä viimeisestä paikasta vielä ajaa.
työpaikalle takaisin ja tyhjentää auto. Mut tota, tässä nyt menee. Muuten jäljessä aikataulusta. Ei se mitään. Tässä nyt menee se pari tuntia ainakin vielä. Ei menee muuten yli. Kolmisen tuntia. Mä menen nyt Valkeakoskelle. Sitten Valkeakoskelta mä lähden Hämeenlinnaan kohti. Mutta mä jään Hattulaan. Hattulassa on kaksi paikkaa. Sitten auto täynnä likosia vaatteita. Sitten mä painelen takaisin ja tyhjään auton. Sellainen työpäivä tästä nyt tulee. Ja aloitin 7 tuntia apot. Saatan päästä 6. En mä tiedä. No sen näkee sitten, kun mä lähden ajelemaan takaisin. Mä oon tosiaan urakkapalkalla. Et tota, vaikka mä saisin päivähommat tehtyä tunnissa, niin mä saan täyden päivän palkan. Et se on tässä helvetin positiivista ja työpäivät on suhteellisen lyhyitä. Et mulla harvemmin tulee niinku täyttä päivää. Kerran viikossa tulee, siis mulle maksetaan 7,5 tunnin mukaan. Joka taas tarkoittaa sitä, että mulle ei kerry pekkaspäiviä. Mutta tota, ei se haittaa mua. Tästä saa hyvin rahaa. Tää on mukavaa aina välillä. No 90% ajasta on ihan kivaa. Mulla ei pomo huuhattamassa niskaan koko aika. Ja tota, mä saan itse muuttaa näitä reittejä niin kuin mielen mukaan. Vaikka mulla on tossa niin kuin lista, missä järjestyksessä mun kannattaa mennä. Se on niinku ajallisesti ja taloudellisesti. Ei ne kyllä taloudellisesti ole kauhean järkeviä noin listat, mutta ajallisesti. Mut tota, mä olisin voinut tehdä silleen, että aamuleikin jälkeen mä olisin voinut painella suoraan Hattulaa ja sieltä tulla niinku päivässä tässä järjestyksessä, jos mä olisin halunnut. Mut tota, mä tykkään enemmän tehdä sen näin, että näin. Käydä niinku tässä lähimailla, sit lähtee kauas ja tulla takaisin. Mä tykkään ajaa pidempiä matkoja. Niin tota, sen takia tää on mukavaa. Tai mukavaa tehdä näin päin. Todella vaikeasti selitetty. Tosiaan tänään varmaan ajokkut saattaa katsoa siihen aikaan, kun Harmoa isille on mun luona. Se tulee viikonlopuksi nytten tota, mun luokse. Pelataan vähän Änäriä. Meillä on huomenna Änäri-striimi lauantaina 15.11.2014. Änäri-striimi, me pelataan kaikkia änäreitä 09-15 asti. Ainakin yksi peli. Meillä on semmonen pienimuotoinen turnaus siinä. Katsotaan kuinka paljon Mika rökittää, mut tota, mä infoon siitä kellonajasta monelta se alkaa sitten huomenna tarkemmin. Tai mahdollisesti ehkä jo tänään, en tiedä. Mutta tota, mä teen videon kyllä. twitch.tv/vlogtunder. Sinne kun painelette, niin pääsette näkemään paskaa pelaamista. Mun pitää tehdä tota, vähän virityksiä vielä himossa. Se näyttö, mikä mä näytin aamun ekassa klipissä, niin se tulee meille niin kuin striimitsättinäytöksi, kun me istutaan todennäköisesti sohvalla pelaamassa. Ja se on vittumaista, jos se on siellä kaukana, kumpikaan ei näe sinne. Niin tota, mä otan kolmannen näytön käyttöön ja lyvän sen siihen sohvan viereen, niin nähdään tekstiä chattia paremmin. Pahalla pitää helvettiä. 95-1499. 98-1559. Se on vielä halpaa. Mutta sit kun alkaa pakkaset, niin yllättäen nousee bensahinta. Mut ei mitään, tota, palataan varmaan sit kun mä lähden suhailemaan tuolta Hattulasta takaisin päin. Tai sitten kun mä oon saanut tän Hämeenlinnan kun Valkeakosken jaettua. En mä tiedä, katsotaan. Taas musa pois, en jaksa kuunnella metallia. Eläin sinä tuu sinkoissa sieltä.
jaksanut kuunnella Metallicaa. Joo. Valkeakoski jaettu, kello on 10.49. Lähden hattuaan. Olen tottunut käymään tuossa Valkeakosken Talkmannilla. Aina kun mä saan noi pyykit jaettua, mä käyn ostamaan aina siitä suklaapatukoita. Koska suklaa on hyvää. Nää on ihan uskomattoman hyviä. Bruneberin, mitä noi on, vadelmapatukoita. Siis joskus aikanaan kävin Urjalan makeistukussa. Ja sieltä löytyi sitten noita Bruneberin minttupatukoita. Jumalautaa. En oo parempia patukoita meinaan syönyt, eikä kyllä oo sen jälkeen niitä mistään löytänytkään. Koittanut katsoa Urjalan makeistukun sivulta, mutta ei mitään. Ei löydy. Ja täällä on yllättää vittu liikennevalot rikki. Viereiset valot toimii, mutta nää ei. Tervetuloa Valkeakoskeen. Täällä on siis... Hetkinen, koskakohan nää valot olis toimii? Oho, pihkäsään kuulis. Noi kirjaston vieressä olevat valot, jotka asuu Valkeakoskella, tietää. Ne ei oo varmaan kuukauteen niin kun ollut päällä. Vai kahteen kuukauteen, en mä tiedä. Ihme touhua. Fix your shit, Valkeakoski. Mut normaalisti mä pääsen Valkeakoskista lähteen 10:30 aikaa. Ehkä nyt mä oon niinku 20 minuuttia aikataulusta jäljessä, vaikkei mulla ole mitään aikataulua. Saattaa myös johtua siitä, että nyt mä en aamulla pidä mitään kiirettä, kun mä lähden töihin. Tai en mä oon ikinä pitänyt, mutta siis yleensä mä katon kaikki videot, mitä yön aikana on tullut. Niitä nyt ei paljon, pari kolme ehkä tulee. Mutta kun ne on taas sitten aika pitkiä joku. Videolla saattaa olla pituutta puoli tuntia äkkiä. Niin tulee ne kautta se katsottua sit siinä aamulla hörpittyä kahvit ja katsottua sosiaalinen media levitsee. Kyllä. Mikä hevonen oli? Sillä oli takki päällä. Ei mitään, mä suhailen. Tästä nyt jakaa noin kaksi viimeistä paikkaa. Ja mahdollisesti kuvailen kotoa sitten lisää. On siivousoperaatio, se kämppä on kuin pommin jäljiltä. Kun ei oikein tuu siivottua, ei oo mielenkiintoisia hommaa niin paljon. Silloin kun asui porukoilla, niin äiti aina pakotti siivoon sen huoneen. Mut nyt se olisi hyvä siivota, kun on tulossa vieraita. No vaan sillä ei ole mitään vitun väliä. Mä en vaan näe niin kuin mitään pointtia siinä, että kun sä meet jollekin tutulle, taikka joku tulee sun luon, niin miksi sun pitäisi siivota? Koska todennäköisesti se tuttu on nähnyt sun kämpän siinä paskassa kunnossa joskus. Totta kai se on sit eri asia, että jos tulee joku sukulainen tai ihminen, jota sä et ole nähnyt moneen vuoteen. Mut siis nyt tässä tapauksessa, kun se on Mika, niin en mä usko, että se niin kun lopettaa mun kanssa juttelun tai mun kanssa tekemisen ylipäätään siihen, että vittu sulla on paskanen käppä, haista jätkä paska. En usko, mutta siis on se nyt hienoa, kun on käppä siisti. Mulla on töitä. Okei, ei mitään. Asuksin Hattulaa. Ihem. Kello olisi 2:20. Ja mulla on täällä aivan vitusti siivottavaa. Mä vasta tajusin sen. Ei tää aamulla näyttänyt näin pahalta. No ei tää lattiat ei oo mitään, mutta siis täällä on tasot täynnä. Tossa on vessaharja, se on kyllä ihan iskemätö. Kaikki tasot on ihan täynnä kaikkea mahdollista paskaa, paitsi telkkaritaso. Voi helvetti. Ei tässä kai auta muu kuin aloittaa. Mulla on pyykkiä pestävänä parikoneellista ja vittu kaikkea. Jee! En olis ikinä uskonut, että mä saan tän yksiön siivoamiseen kuluun 2 tuntia. Mä en vittu tajua.
Mutta nyt on ainakin siistiä. Mä en varmaan ikinä tehnyt niinku tällaista, oho, se meni siinä. Voisiko sanoa suursiivousta. Eikä tässä nyt sinänsä ollut mitään erikoista. Mä vaan hinkkasin ton vessan vähän paremmin. Elikkä otin yhden jutun siirsi ja hinkkasin sen takaa. Ja tota, mitä muuta. Ja sit mulla on täällä tämä. Siivosin romut siitä päältä pois ja tota, putsasin se. Mutta as you can see, toi näyttää vielä sekavalta, mutta tota, se on toi näyttö pelkästään. Sitten konepöytä on puhdistettu, vaikka sekin näyttää sekavalta, mutta se on siistitty. Joo, ei. Ei mitään. Ole Veera, ei. On kuihtunut. Mahdollisesti juotin sitä liikaa. En tiedä. Mutta kaktus elää. Se on pääasia. Mutta tällainen oli nyt my day. Miten tää päivä tästä jatkuu? Se jatkuu siten, että mä odotan, että Mika tulee. Niin. Sitten mä en tiedä, mitä me tehdään. Todennäköisesti laitetaan tuohon Mikalle konepaikka, jos se edes muistaa ottaa koneen mukaan ja ehkä striimata. Mun viikset on aika härskin näköiset. Ei voi mitään. Mutta tota, Movember. Se saa olla selitys tällä kertaa. Ei mitään. Te, jotka olette jaksanut loppuun asti kattoo, niin te saatte tällaisen eksklusiivisen infon, että tota, Gustavin reisusta ei tuu video. Mä kuvasin siis varmaan korkeintaan 3 minuuttia materiaalia, josta 2,5 minuuttia on sitä, kun mä seison yhdessä paikassa ja kuvaan ees takaisin. Mut sellaista. Ei mitään, tota, palataan ensi videon merkeissä.